herkistelyvaihe enää menossa tässä harjoittelussa, että... Kyllähän se nyt tietää oikeasti Erkkikin, että jos ei vetä voittaa, niin se on ihan niin kuin järkyttävää tuuria. Eveen vuorossa ja lähtee heittämään, se on ylipuhtaasti lähtee tekemään voittaa. Sä oot kuitenkin maailman 11 paras. Löydy heittäjä. Niin löydy. Voisi olla vähän kehuskelua. Voisi vähän. MM-finalisti. Niin.